Lyhyt esittely näistä autoista. Tämä on varmasti se ensimmäinen iso kokemus mulla. Tällä autolla 30-luvun lopun Packardilla on ajettu läpi Pekingistä Pariisiin. Siellä on paljon maita ja paikkoja, joissa ei ole minkäänlaista maantietä. Hurjimpia hetkiä ehkä oli se, että jopa moottori putosi tästä autosta. Se vaatii nokkeluutta ja ketteryyttä siellä viritellä niitä asioita. Sitten meni muutama vuosi, eli vuonna 2019 sain poikani kanssa ajaa saman kilpailun tämän Volvon kanssa. Täältä kun katsoo alhaalta, niin aika lailla on Volvo saanut kyytiä. Et siinä ei ole pelkästään heinä heilahtanut pohjassa, vaan siellä on pohjapanssarit ja pohjalevyt kaikki lommolla ja kattokin on halki. Eli siellä on reikä jopa apukuskin vieressä lattiassa. No tällä Mersulla taas puolestaan on ajettu parikin kertaa safariralli. Siellä on käyty Islannissa, muuallakin on ajettu. Nämä autot on hyvin erilaisia. Tämä on jo lähempänä siviiliautoa, sekin on viritetty. Kyllähän mä tunnen itseni aikamoiseksi sankariksi ja mestariksi sillä lailla, että näissä pitkän matkan kilpailussa ei ollut muita suomalaisia. Mutta kuitenkin niin on, että todelliset sankarit löytyy tämän tyyppisistä autoista. Esimerkiksi tässä on nyt Mika Häkkisen tiettävästi ensimmäinen rata-auto, millä hän on ajanut rata-ajoa. Mä koitin itse mennä tonne istumaan ja kyllä mä nyt pääsen sinne, mutta hädin tuskin pääsen enää pois. Eli ne on aika lailla erilaisia laitteita, joita en varmasti osaisi ajaa. Tuossa vieressä on Jaguar XK140. Jaguar teki semmoisen laitteen, joka moottori eli vielä pitkään, vuosikymmeniä. Tämä on ehkä se minun mielestä nätein niistä. Siinä on upeasti jopa takaluukussa kyltti Le Mans-voittaja vuodelta 1951-1953. Sillä on ajettu niin, että mä oon ollut mekaanikkona, kun naiset on ajanut Monte Carlon reitin läpi. Nyt tultiin autopiilon puolelta tavallaan loungein puolelle. Tässä voidaan vähän ottaa kahvia ja ehkä maistaa rallijuomaakin. 42 on rallinumero, mutta se on myöskin vuosi, jolloin Suomi täyttää 125 vuotta. Näitä kun maistelee, niin voi samalla miettiä, että mitä Suomi tarvitsisi, että se pärjäisi siihen vuoteen 2042 saakka, jolloin on tärkeä juhlavuosi, että 125 vuotta tulee Suomelle täyteen. Tässä on muutakin nyt mietittävää. Kirjapino. Nämä on kaikki oikeastaan mun reissuista kirjoitettuja, mutta tässä on silti se kaikkein kovin kirja. Tässä Prinssi Borghese, joka ajoi Itala-merkkisellä autolla Pekingistä Pariisiin, käytti siihen 60 päivää.
Hänellä oli mukana lehtimies, joka tämän kirjan kirjoitti. Tämä on ollut jokaisen italialaisen nuorukaisen kädessä. Vähän niin kuin meillä on ollut vaikka Vinski ja Vincentti tai Välskärin kertomukset. Mutta tervetuloa tänne ja jutellaan vähän Suomen tulevaisuudesta ja potkitaan yhdessä matkaan.